Löytyi Kiinan vinssin heikko kohta. Tuossa lähtenyt vuori tästä alumiinikiekosta, jonka välityksellä voima välittyy tuonne kelalle. Niin kuin näkyy, niin ei ole alun alkaenkaan ollut kovin tarkka tämä väli. Niinpä se on sitten syönyt nuo pehmeät hampaat. Useimmat rattaat näistä on terästä, että luulisin, että tois teräksestä. Kun olisi tehnyt tän, niin olisi huomattavasti kestävämpi. No, ehkä mä sen pykään siitä vielä. Joo. Ja siinä nyt on 30 ampeerinen vähän isompi akku, mikä mä tuosta ruohonleikkurista nappasin. Lähinnä talveksi ajattelin tässä mönkiässä pitää se. Noilla kahdella pultilla on kiinni tuo akualuinen tuolla. Ja se pysyy, se on aika tiukan oloinen. Sitten tässä on vähän pönttökokeilua. Alun perin 300 crossin takapönttö. Vähän turha arvokas oli kyllä aihioksi, kun pelkät peltikuoret siitä säilytettiin. Ja täytyy sepittää tuo etuosakin uudestaan. Tosiaan. Tällaiset vermeet tuli pöntöstä pois, kun mä jouduin lyhentää sitä semmoisen pari tuumaa suurin piirtein pönttöön, niin samalla sit otin nuokin. Sitten tässä on yksi tämmönen lisävaruste, mikä on kans asennus ollut mielessä pitempään, niin nyt kun ei ole takakatteita, niin samalla asensin siihen tuo 2-tonnisen alkuperäistä vastaavan Kiinan vinssi. Saa nähdä, mitenkä pelittää. Takapönttöön täytyy viritellä vähän se jotain kesipelivaimennustuksena, niin pirun paha tää nyt läpihengittävänä.